Moikka! Meneekö tää nyt oikein? Onks tuolla miehellä yhtä monta palloa kuin tuolla tötöllä? Katsotaas. Siinä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 palloa. Onko se yhtä suuri kuin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Mitäs tuumaat? Ei muuten oo. Katsotaas. Se on näin. Laitetaan se tonne krokotiilin kanssa touhuumaan. Sitten se touhu toimii oikein. Eli 8 on suurempi kuin 7. Eks vaan? Näin se menee. Mut tossa on vaan se paha puoli, että toi on niin ahne krokotiili. Et se ei yleensä piittaa tosta pienemmästä numerosta, mutta tiedättekö miten tuon suurimman numeron käy, kun on ahneesta krokotiilista kyse? Kattokaa hetki.